Niin tämän videon tarkoitus olisi nyt käydä läpi hiukan tätä alkupäätä prosessilaskentaa kaasuturbiinissa, eli yksinkertaisen avoimen kaasuturbiinin tehot ja tunnusluvut. Ja prosessihan oli tämän näköinen, eli meidän kompressori, eli niin sanottu ahdin, se imee ilmaa sisäänsä, puristaa sen, pistää sen kaksi kovempaan paineeseen. Sen jälkeen me sekoitetaan polttoaine siihen ilmaan, se palaa, tuottaa savukaasua ja paisuu 3.4 ja savukaasut puhalletaan ilmakehään. Ja taseyhtälö näyttää yksinkertaisuudessaan tältä, eli meidän tehot on hyvin helposti laskettavissa, paljon helpommin laskettava kuin se höyryvoimalaitosprosessi, paljon vähemmän komponentteja. Kompressori ja turbiinin teho, ne on ihan niin kuin siellä höyryvoimalaitospuolella, massavirta kertaa entalpian muutos on aina se teho, on sitten turbiinikysymyksessä tai kompressori tai pumppu tai mikä tahansa, niin jos meillä menee yksi virtaus läpi, niin näinhän se menee. Akseliteho, eli niin sanottu terminen nettoteho, se on se, mitä turbiinin tehosta jää jäljelle, kun sitten vähennetään tämä kompressorin vaatima teho, eli hyvin tyypillisesti enemmän kuin puolet sit turbiinin, se savukaasun paisuessaan turbiinin jättämä terminen nettoteho, niin yli puolet siitä joudutaan käyttämään tämän kompressorin pyörittämiseen ja pikkasen vajaapuolet jää sitten termiseksi nettotehoksi eli akselitehoksi. Ainoa mikä aavistuksen verran on monimutkaisempi on tämä polttokammio. Se ei tarkoita, että se olisi erityisen monimutkainen, mutta onpahan vaan sen verran ylimääräistä tässä, että meillä ei pysy massavirta vakiona, vaan nyt kun katsotaan tätä polttokammiota, sinne tulee kaksi massavirtaa sisään ja lähtee yksi pois, eli ilma ja polttoaine tulee sisään ja savukaasu lähtee pois. No mikä se polttoaineteho nyt on? Eli se on se polttoaineen massavirta kertaa kaikki, mitä se polttoaine mukanaan tuo, eli sehän tuo silloin alemman lämpöarvon, LHV, eli lower heating value, ja sen tuntuvan entalpian, jota merkataan totutusta pikkuholla. Ja ihan niin kuin siellä höyryvoimalaitospuolellakin, niin me voidaan yleensä hyvällä tarkkuudella jättää tämä tuntuva entalpia, eli se entalpia, mikä riippuu lämpötilasta, kokonaan pois, koska se on suuruusluokkaa 1000 kertaa pienempi. Eli jos ajatellaan, että poltetaan nyt esimerkiksi metaania, maakaasu on melkein puhdasta metaania, 50 megajoulea per kilogramma, alempaa lämpöarvoa, ja paljon se saattaisi olla tuntuva entalpia, muutama 10 kilojoulea ehkä, eli alle 1000. Eli ei tunnu juuri missään, jos jätetään pois. Ja kaasuturbiinin laskennassa hyvin usein joudutaan jotakin määrittämään polttokammion energiatasesta. Eli se energiatase on yksinkertaisuudessaan nyt sitten fi polttoaine tehona tai polttoaineen massavirta kertaa se alempi lämpöarvo. Sen on oltava massavirta 3H3 miinus massavirta 2H2. Eli se perusmuotohan tässä yhtälössä on silloin ollut se, että jos ajatellaan, että heitetään tämä massavirta 2H2 tälle puolelle on merkkiä, niin silloin meillä on se perinteinen sisään tuleva on yhtä kuin ulos menevä stationääritilassa. Eli meillä on M2H2 tulee sisään, meillä tulee massavirta polttoaine kertaa LHV-polttoaine ja pois lähtee massavirta 3 kertaa H3. No, massavirtoja ja entalpioita on paljon. Kysymys kuuluu, että mistä me saadaan nämä entalpiat? Vastaus on, että helpommin kuin höyryprosessissa, eli nyt ei tarvitse kaivaa sitä, eikä saa kaivaa sitä vesihöyryn HS-pidossa, koska me ei ole vesihöyry, vaan meillä on ilmaa ja savukaasua. Savukaasukin itse asiassa suurimmaksi osaksi ilmaa. Ja nyt, jos me tiedetään ominaislämpökapasiteetti, niin ihan niin kuin siellä koko kurssi ensimmäisellä luennolla oli entalpiakäsitteen yhteydessä ideaalikaasulle. Entalpia on Cp kertaa se lämpötila miinus referenssilämpötila. Ja nyt kaikki HS-piirrokset, niin HS-piirrokset ja kaikki entalpiataulukot, sen sellaiset, ne on tehty sillä, että on oletettu joku referenssilämpötila. Nyt jos meillä on esimerkiksi sellainen tilanne, että meillä on kerrottu ilman ja savukaasun Cp, me voidaan päästä suoraan entalpian käsiksi sillä, että valitaan joku referenssilämpötila. Eli me voidaan muistuttaa, että se entalpia oli sellainen suure, millä ei ole mitään
sellaista määriteltävissä olevaa nollapistettä, ei ole jotain tiettyä asteikkoa, niin kuin meillä on Fahrenheitit ja Celsiukset ja Kelvinit lämpötilassa, missä on jokaisella oma tarkkaan määritelty nollakohtansa. Entalpialla ei ole. Entalpia on, voi olla, riippuen siitä, mikä se referenssilämpötila missäkin lähteessä on, se voi olla 0 Kelviniä, 0 Celsius, 15, 25 Celsius. 0 Celsius on hyvin yleinen, mutta ei ollenkaan ainoa, mitä käytetään. Eli tässä muistetaan se, että aina kun otetaan entalpioita sellaisena jostain taulukosta tai piirroksesta, niin kaikki arvot samasta taulukosta, samasta piirroksesta, muuten voi tulla virheitä. Ja sitten kun lähdetään laskemaan kaasuturbiiniprosessia, eikä oteta sitä mistään taulukosta tai piirroksesta sitä entalpiaa, vaan lasketaan se CPL ja referenssilämpötilalla, niin pidetään huoli siitä, että koko laskennan aikana referenssilämpötila pysyy samana. No, toinen videopätkä on sitten tästä, miten laskentaa puristusprosessi, paisuntaprosessi. Nyt mennään suoraan tästä tehoista taseisiin ja tunnuslukuihin. Eli nettosähköteho, ihan sama perusidea kuin mikä meillä oli höyryvoimalaitospuolella. Tässä on nyt vähän erilaisia hyötysuhteita vaan mukana, eli esimerkiksi kattila- ja putkistohyötysuhdetta ei tietenkään ole, koska meillä ei ole kattilaa eikä meillä ole putkistoa, vaan se ilma on, palamisilma on samalla sitä työainetta, siihen tuupataan vaan polttoaine sisään ja sen se muuttuu savukaasuksi. Ei ole mitään kattilaa tai muutakaan lämmösiirintä. Ja nämä hyötysuhteet, mitä meillä on tämän jälkeen, niitä on huomattavasti vähemmän, eli siinä on turbogeneraattorin sähkömekaninen hyötysuhde. Sitten meillä on yleensä vaihteistohyötysuhde, mikä puuttu sieltä höyryvoimalaitospuolelta, ja meillä on tämä muuntajahyötysuhde. Ja omakäyttöhyötysuhde puuttuu myös. Se puuttuu siksi, että se on käytännössä lähes 100%. Eli jos meillä on höyryvoimalaitos, siellä on lauduttimen jäähdytysvesipumppu, siellä on kattilan palamisilmapuhallinta, savukaasupuhallinta, polttoaineen syöttöä, tuhkan käsittely, jos jonkin näköistä. No, tässä meillä ei ole käytännössä juuri mitään. Se, mikä vie paljon tehoa, on kompressori, se on mukana tässä. Ja mitään näitä höyryvoimalaitoksen suuria omakäyttötehon syöjiä käytännössä meillä ei ole. No, sitten voidaan määritellä terminen hyötysuhde. Eli terminen nettoteho, se on tämä turbiinin teho miinus kompressorin teho jaettuna termisellä teholla siihen työaineeseen. Ja nyt taas höyryvoimalaitospuolella meillä oli siellä se kattilahyötysuhde. Tässä kun me syötetään suoraan siihen työaineeseen, eli ilmaan se polttoaine, metaani kovissa lämpötiloissa isolla ilmakertoimella palaa käytännössä lähes täydellisesti kevyet öljyt samaten. Voidaan sanoa, että terminen tehoprosessi on sama kuin polttoaineteho. Ja sähkön tuottohyötysuhde, se on tämä nettosähköteho jaettuna polttoaineteholla. Ja toisin kuin höyryvoimalaitoksessa, niin meidän sähkön tuottohyötysuhde ja terminen hyötysuhde on kaasuturbiinimaailmassa hyvin hyvin lähellä toisiaan. Tosiaan siksi, että meillä on vain nämä erittäin korkeat hyötysuhteet, 3 kappaletta täällä. Ja höyryvoimalaitosprosessissa siellä oli kattilahyötysuhteet omakäytössä, mitkä vei ihan merkittäviä siivuja pois siitä termisestä hyötysuhteesta. Ja ihan saman tapaa kuin höyryvoimalaitoksissa, kulutussuhde on sähkön tuottohyötysuhteen käänteisluku. Eli tässä on vielä kerrottu nämä merkittävimmät erot, mitä meillä on höyryvoimalaitosprosessiin tässä.